Hyvää ilta, kello 8:30 ja laivalla ollaan kohti Tallinnaa ja olisiko tässä tunnin puolitoista, mitä tässä on vielä, kun ollaan perillä. Ja sieltä tulee Suomen peli, Suomi johtaa 2-0. Näin, että tässä käytiin vaimonkaan just. Max Friis hakee vähän kaikenlaista. Irtoröökin oli Malborilla 4,90 aski. Se on halpaa, kun heinän teko, kun vertaa Suomen hintoihin, kun meidät kaupassa hakee aski. 4,75. Paljon sitä ohuto röökin, mitä saa sitten itsellesi? Niin se on 10. Tää Glamour. Oi olla, mutta en mä tiedä paljon toi oli. Se ei kasikaan paljon olla. Minttuliikör, kun se 0,5 litraa, niin maksoi 13 euroa. Sitten haluaisin kokeilla tämmöstä Preacherin juomia. Se orange ja vesimeloni. Ne oli 3 euroa pulla. Nämä on 4%. Sitten vaimo osti itselle vähän, onko se champagnea? Ice roos, jääruusua. Sitten vaimo osti itselle vähän turkinpippuri, kun se on semmoinen turkinpippuri ystävä. Salmiakin ja vähän jenkkejä. Ai ne on pojalle noin jenkit nuorimaa. Sitten vähän tuk iltapala purtavaa, jos oot, jollain on vielä mukaan nälkä ton äskeisen buffetin jälkeen. Mutta hyvä, Suomi johtaa 2-0. Täällä on muuten helvetin hyvä kuvallaan, HD-kuva. Ei mitään näihin kuviin. Aurinko paistaa, linnut laulaa, fokeli tjummaa. Hyvää tiistaita iltaa kaikille. Tähän tää lonkerotelkki oli yhden osti.